GoGo Express Lohja aukeaa maaliskuun alussa ja käydään nyt kurkkaamassa, miltä näyttää reilu kuukausi ennen avajaisia. Ulkoavasta kun tullaan sisään, tähän tulee heti respa, lounge-alue, sohvia, snacksia, kahvia. Heti respan jälkeen siinä on ensimmäinen pukkari. Tyylikkäät, komeat pukkarit tulee, lukittavat kaapit, suihkut. Täällä ikkunan edustalla on meidän kardioalue. Matot, porraskoneet, crossarit, soudut, pyörät, kaikki löytyy sieltä. Keskellä salia on painopakkalaitteet, hyvä laadukas kattaus. Sitten salin perälle. Tähän tulee peiliä, iso rivi käsipainoja, hyvät muuten tulee vipuvarsilaitteet. Meillä tulee Bodybuilder Zone tänne kulmaan, muistaakseni 6 bodybuilderin aika napakkaa laitetta. Päätyseinä, tsyk. Kyykkyalue, vapaapainot, 7 kyykkyräkkiä, penkkipunnerrukset siihen viereen, muuten koko tää perä, vipuvarsilaitteita. Aika makee, sairaan iso, korkea avara, hienot valot tulee kattoon. Kyllä täällä kelpaa. Hinta on muuten 18 € kuussa. Nyt kannattaa tulla. Nähdään.